ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa rauhallisen hienon kuvion päätteeksi. Ja mikä parasta, ensimmäinen tsekkirangaistus oli vielä meneillään, joten Suomi pääsee pelaamaan ylivoimapeliä. Suora laukaus ja kaksi syöttäjää siihen täytyy löytyä. Malmöön pelaaja Raimo Helminen, 31-vuotias keskushyökkääjä, on Suomen maalintekijä. Keskinen ja Nieminen maalin syöttäjät. 1.43 vielä tsekkirangaistusta jäljellä. Suomi johtaa 1-0 ja kyllä tuli ihanaan paikkaan maali. Vain 14 sekuntia erää enää jäljellä. Ja tämä 2 sekuntia ei pitänyt paikkaansa. Nyt sinne tuli oikea lukema. Edellistä rangaistusta oli juuri se 2 sekuntia jäljellä. Ja Suomi pääsee aloittamaan ottelun toisen erän ylivoimapelillä. Rauhallisesti loppuun saakka, ettei tule mitään virheitä. Ensimmäinen erä. Vaihteleva tilanne rikas ensimmäinen erä. Ikään kuin studion toiveita noudattaen Lindström pistää sinne Koivun ketjun jäälle. Puolustuksessa Virta Kiprusov pelaamaan tätä ylivoimapeliä. Kiprusov. Virta. Ja Koivu jälleen täysin vapaana ja Koivu menee itse loppuun saakka. Yrittää jättää Jere Lehtiselle siinä ja Jere Lehtinen taistelee niin, että kiekko menee Hannu Virralle. Ja ylivoimapeli on jälleen käynnissä. Ville Peltonen ajaa sinne maalille. Siellä on myöskin Jere Lehtinen ja Saku pyörittää. Tuttuun tapaansa siinä jää Bibo aika pahasti Lehtisen eteen ja tilanne purkautuu. Tsekki vaihtaa uudet alivoimapelaajat. Kujera ja Melujin tulevat hyökkäykseen. Sherban Vikoukkal puolustukseen. Koivu. Löysät pois keskialueella. Koivu tulee takaa itse ja hänet vetää Kujera mailalla tilanteesta pois. Jere Lehtinen taistelee Kujeran kanssa. Koivulle kiekko. Ja pysyy kuin pysyykin Suomella. Siinä aika vaarallinen paikka, jonka Jutila pystyy katkaisemaan. Ja rangaistusta vielä yli 0.5 minuuttia jäljellä ja Suomen ylivoima käyntiin. Jutila ja Kiprus on viivalla. Jere Lehtinen on siellä neliön keskellä ja Jutila anna palaa ja Jutila vetää. Ja siinä maalin edessä Ville Peltonen ohjaamassa. Saku ottaa kiekon ja Jutilalle uusi paikka. Ja Kiprusov ja suora veto ja tolppaan kilahtaa. Lähellä on Suomen 2-0. Ja vielä kertaalle. Ja nyt Niinimaan vuoro yrittää. Siinä oli hyvä tilanne Suomella. Ja Kiprusovin veto tolppaan. 12 sekuntia tsekki rangaistusta vielä jäljellä. Tarkka poika tuo Marko. Seuraavan kerran muutama piiru vasemmalle, niin se on siellä. Staviana taistelee Ylösen kanssa. Ja suomalaiset menettävät kiekon hyökkäys siniviivalla, mutta siitä ei onneksi mitään hätää seuraa, koska Niinimaa on omalla puolustusalueella valmiina. Ja tsekki on täysilukuinen. Helmisen ketju on jäällä ja Sami Kapanen polkee vauhtiin. Ja komeasti läpi kentän ja itse perään Staviana. Veivoda taistelee yhdessä Helmisen kanssa. Pystyy avaus, jolla haetaan Brohaskaa. Suomi on tarkasti keskialueella vahdissa. Lähi tsekki pysty syöttöihin. Keskisen ketju tullut jäälle. Ja sieltä ei nyt tarvitse Staviana löytää paikkaa, minne syöttönsä antaisi. Keskinen pääsee väliin. Laidasta nousee Törmänen. Lehterä on takana. Törmänen kiertää itse, mutta joutuu maalin taakse. Hänet ottaa siinä Belcek-tilanteesta irti. Ja niin kuin Kolinasta kuulette, niin siellä on aikamoinen miekkailu käynnissä, kun ollaan maalin edustalla. Myllyksen avaus Strömbergille ja nopeasti Suomi pääsee jälleen hyökkäykseen. Törmänen. Kiekko poppaa aika pahasti Turrekin eteen ja Keskinen pääsee irtokiekkoon. Ja nopea syöttö maalin eteen. Hämäläinen. Ja Suomi taistelee. Hämäläinen painaa kiekon hyökkäysalueelle ja yrittää ratkaista tilannetta. Virta joutuu peruuttelemaan siihen. Maalin taakse syöttö ja sieltä löytyy Keskinen. Törmänen olisi myöskin vapaana. Ja vetopaikkaa Törmäselle haetaan, kunnes jälleen Hämäläinen keskialueella katkaisemassa. Suomalla vaihto kesken. Niemisen ketju jäälle. Ja myöskin tsekki vaihtaa uusia pelaajia. Virta aika helposti ohittaa Roman Horakin. Ja siinä 2 viivan syöttö. 3-0-2, toista erää pelattu. 1-0 Suomelle.
Ojanen on näissä aloituksissa aina, vaikka Nieminen pelaakin keskushyökkääjää. Myllys puuttuu peliin. Dopitan ketju on Tsekiltä jäällä ja aika pahasti kiekko pomppii omien pelaajien mailoista. Schersen poikittain. Nyt on Dopita tekemässä ruuhkaa maalin eteen ja laukaus, mutta se menee kyllä metrikaupalla yli maalin. Uusi paikka tulee ja nyt on Suomella vaikeuksia. Myllys on ulkona maalistaan ja kuin ihmeen kaupalla Myllys kahvii kiekon itselleen. Siinä vietiin Myllykseltä jo mailakin käsistä pois ja Thomas Schersen huokailee. Hänellä oli paikka. Nyt oli Tsekillä tilaisuus. Siinä Dopita on tekemässä ruuhkaa ja kyllä siinä Cemlitska ajaa Myllyksen päälle oikein niin, että heilahtaa. Siinä häviää Jamo Mailakin, mutta sitten sieltä se kiekko vain kahmitaan uudelleen takaisin. Siinä Cemlitska vetäisi kyllä Myllyksen kumoon ja sitä Jamo kävi Silvain Bibolle sanomassa. Tärkeä aloitus, voitto Koivulta, Niinimaa, Koivu, Jutila ja Lehtinen vahvasti perään. Ja siellä nyt on sitten vuorostaan Staviana, jonka hermo ei tahdo oikein pitää maalin edustalla. Hän halusi lainata Lehtisen mailaa ja siitä kenties tieto huoltojoukoille, että Staviana haluaa Lehtisen mailan, niin annetaan pelin jälkeen sitten nimikirjoituksella varustettuna. Niinimaa käy vaihtamassa soitinta ja peli pääsee jatkumaan. Kutšera Koivua vastassa. Jälleen tärkeä aloitusvoitto. Jutila löysät pois ja laukaus, mutta kiinni pystyy Tsekki pelaajaan. Jutila on heti valmiina keskialueella katkaisemassa ja Koivu pääsee nopeasti yli siniviivan. Jättö Peltoselle epäonnistuu sen verran, että sitä ei tilannetta päästä rakentelemaan. Tsekki on suurissa vaikeuksissa omalla alueellaan. Jälleen Lehtinen vastaan. Kutšera. Yksin koko kentän läpi, kunnes se laulu loppuu siihen, että Koivu nappaa kiekon. Samaan aikaan Jutila lähtee vaihtoon ja Saku menee siitä keskeltä, kun kerran tilaa löytyy. Nyt pitäisi löytyä apuja. Sieltä tulee Mika Strömberg auttamaan. Samaan aikaan Sami Kapanen tulee jo laatikkoon myöskin. Ja Kapanen pääsee katkaisemaan tilanteen ainakin hetkeksi. Ja syöttää siinä itselleen. Ja nyt olisi maalin edessä vapaana Strömberg. Kapanen kiertää vanhanaikaisella. Mutta hänet juuri sidotaan irti, kun piti syöttöä lähteä suorittamaan. Kutšeran poikittaissyöttö, jolla hän hakee toisesta laidasta Pavel Jankkua. Jankku on yksinään Suomen alueella, kunnes sinne tulee myöskin Patera. Ylönen, Helminen. Ja nyt on jälleen Veivoda kärkkymässä Suomen siniviivalla ja nyt syöttö tulee, mutta Petteri Nummelin katkaisee. Nummelin syöttö keskialueelle, menee kuin meneekin omille ja jälleen Helminen. Ja nyt olisi vapaana Ylönen ja Ylöselle loistosyöttö, mutta se oli paitsio. Ylönen käy siellä sanomassa ottelun linjamielevä, että minä ei ymmärtää. Siinä se oli se tilanne. Paitsi on vihelletty ja aloitus, jossa aloituksessa keskinen Lehterä nopeasti lyö painopisteen tsekkialueelle. Tsekki on vaihtanut myöskin uudet pelaajat jälleen. Siellä on nyt kokonaisuudessaan Pateran ketju. Virta maalin taakse Törmäselle. Virta. Hieno poikittaissyöttö. Keskinen. Turek. Keskinen. Ja nyt vieläkö se on? Ei vieläkään. Jälleen aivan mahtava paikka Suomella tehdä maali. Mutta Rooman Turek on maalissaan kyllä yhtä pistämätön kuin ensimmäisessäkin erässä. Antti Törmänen siellä huokailee. Siinä oli hieno oivallus Virralta, kun hän pelasi keskiselle. Keskisen tilanne tulee tässä. Ja sen jälkeen näette, kuinka sieltä taustalta Antti Törmänen pääsee nostamaan.
Siinä oli Jan Vopat maalin edustalla. Kyllä Tsekillä on nyt tuuriakin näissä paikoissa ollut jo. Niinimaa. Suomalaispelaajat joutuvat käymään keskialueen puolella Vikoukkalla. Reilut 5,5 minuuttia ottelun toista erää pelattu. Suomen 1-0 johto ja Suomen hallintaa tämä on ollut koko ajan. Mutta rauhallisesti pitää ottaa, koska Tsekki tekee näitä vaarallisia ylivoimahyökkäyksiä. Niinimaa katkaisee. Jutila siirtää kiekon. Nyt oli Dopita keskellä vapaana. Lehterä. Pystysyöttöön menee suoraan Vikoukkalin lapaan. Sherban pystyyn, sillä hän haki keskialueelta Geffertiä. Ja Tsekki on ottanut Roman Horakin ketjun jäädä. Se on aika vähän päässyt pelaamaan. Ja hyvin lyhyen vaihdon se pelaa nytkin, koska sinne vaihdetaan Dopitan ketjua jäälle. Scherzer karvaa! Onneksi siinä Strömpäri piti miehen. Sitten laukauspuolustaja Sherbanilta. Ja peli poikki. Siinä oli pieni hässäkkä heti suomalaispuolustuksessa. Kun sieltä ei kunnon purkua saatu, Sherban oli se pelaaja, joka nyt vuorostaan karvasi tsekeistä vahvasti. Ja taustalta näette, kuinka Mika Strömberg ottaa hienosti siinä tsekkipelaajan irti. Hän olisi päässyt suoraan laukomaan. Nyt sieltä tuli laukaus Sherbanilta, mutta meni ohi maalin. Dopita Ojanen aloituksessa, Hämäläinen. Ja Erik Hämäläisellä on ollut tänään hyvää ruutia. Itseluottamusta uhkuen hän on noussut hyökkäyksiin, mutta nyt pystysyöttö karkaa pitkäksi. Janne Ojanen, Mika Nieminen. Tämä kaksikko, joka tietysti on siinä mielessä vähän ongelmallisessa paikassa, kun molemmat ovat keskushyökkäjiä, niin Jannen kohtalo on nyt pelata laidassa. Mutta ehkä vähän lohtua tuo se, että Janne pääsee sentään aloittamaan. Dopita ja Ojanen vie tämänkin aloituksen. Staviana tulee viivalta vastaan. Ojanen hänet helposti ohittaa ja yrittää pelata nopeasti Niemiselle pystyyn keskialueelle. Dopita ottaa kiinni Strömberg. Siinä olisi tullut paitsi, näinpä Sersen joutuu pelaamaan puolustuksen kautta. Velček, Dopita käyttää jälleen mailansa hiukan väärään osoitteeseen, suomalaisavaus keskialueelle. Nyt siellä vuorostaan on Staviana katkaisemassa. Marko Palo vie Stavianalta kiekon ja Palo menee itse loppuun saakka, mutta laukaus on oikeastaan ainoastaan pikku sutaisu kohti maalia. Nieminen taklaa Dopitaa ja kiekko ajautuu virralle. Hämäläinen. Ja nyt Hämäläinen nostaa taitavasti. Nieminen tulee takaa. Ojanen jättää Palolle ja Palon laukaus ja Turek torjuu. Varsin tehokkaasti tämä Ojanen-Nieminen paloketju on vienut myös kiekon Tšekin alueelle ja ei nyt Suomen ketjusta kannata mitään moittia. Kyllä jokainen ketju on pelin painopisteen päässyt painamaan Tšekki päätyyn. Siinä näette kuinka erittäin pahasti Kutšera taulailee mailallaan Janne Niinimaata. Koivun ketju on jäällä, Koivu vastaan kuin Siina ja tämä isokokoinen pakki on vaikeuksissa. Syöttö Jankulle ja sieltä tulee Kutšera. Vielä tiukemmin taklauspeliä vain keskialueella, niin siitä se alkaa irrota, kun Siina nostaa päätyyn. Kiprusov ja Virta vähän miettivät, kumpi ottaa. Virta yrittää vierittää. Nyt Jankku ajautuu siihen vapaaseen vetopaikkaan. Jere Lehtinen varmistaa, että siitä laukaisupaikkaa ei tule. Ja nopeasti Koivu jälleen karvaamaan. Kujina, Kudejovitsin pakki, joka on isokokoisin pakki tästä ryhmästä. 190 senttinen järkele, ehkä vähän hidas liikkeissään. Ja Jan Vopat on sitten hänen parinsa. Selvästikin hyökkäävä pakki tästä kaksikosta. Mutta eipä siinä valmista Vopatillekaan synny. Yli 8 minuuttia jo pelattu ja yleisö alkaa tälle jo vihelellä tsekeille, kun he eivät pääse edes omalta alueeltaan pois. Ja Virta. Ja Virralle yllättävän hyvin annetaan tilaa ja Virtahan sen tilan käyttää. Saman tien Nummelin ja Jutilan suomalaispuolustuksen ja Helmisen ketju jäälle. Veivoda. Patera. Vopat. Aika pitkään hän on pelannut ja Ylönen karvaa. Bruhaska. Ja Helminen katkaisee. Ylönen. Sitkeästi Suomi nyt jauhaa. Tapanen. Ylönen. Helminen. Ja Helminen sidotaan. Mutta siellä suomalaispelaaja nyt sitten on aika pahasti pidettynä. Jälleen Juha Ylöstä vedettiin siellä kaulastakin. Jutila. Ja hyvä ruuhka ja Turek torjuu.
Ja siellä näkyy nyt se, mitä Sakke toivoi. Kyllä suomalaispelaajat ovat niitä mustelmia siellä maalinedustalla hakemassa. Timo Jutila laukoo ja Sami Kapanen sieltä nousee viimeisenä ylös. Siinä Jutilan veto. Ja Sami Kapanen on siellä. Ja taas tällä kertaa Peter Kujina on se pelaaja. Siellä on kyllä illalla pojilla kova homma, kun vedetään tikkuja selkänahasta pois. Helmisen ketju jatkaa. Puolustajaparia on vain vaihdettu, eli Hämäläinen Strömberg puolustuksessa. Ja tsekiltään Roman Horakin ketju jäällä. Laidoilla ovat Belohlav ja Geffert. Helmisen katko, Belohlav pääsee väliin. Suomalaiset pelaavat nyt hyvää omaa puolustuspeliä. Hämäläinen oli katkaisemassa ja menee saman tien hakemaan myöskin kiekkoa. Siinä aivan oikein Strömberg ottaa miehen irti ja Hämäläinen pääsee syöttämään vapaalle pelaajalle. Helminen saa ylöseltä kiekon takaisin. Jälleen suomalaishyökkäjät, kaikki ovat nyt samassa kulmauksessa. Siitä ei valmista tule. Horak keskialueella. Nopea syöttö. Takaa tulee Veloflav. Ylönen. Ja Juha Ylönen antaa Suomelle aikaa vaihtaa. Keskisen ketju jäälle. Kohta 10 minuuttia toistakin erää pelattu ja sitkeässä nämä maalit tuntuvat tässäkin ottelussa olevan. Suomi johtaa edelleenkin Raimo Helmisen ylivoimamaalilla 1-0. Pystyy avaus, menee kuin meneekin keskialueelle Lehteräi siihen. Pääsee vaan kiekon ottaa Schergen. Sitten keskisen vuoro katkaista ja nyt on taas vauhtia kenties vähän liikaa. Puolin ja toisin. Virta. Rännin kautta keskiselle. Keskinen ei onnistu jättämään keskialueelle, mutta nyt onnistuu. Sitten tiukka paikka Staviana vastaan. Lehterä. Dopita. Dopita on vaarallinen, vähän Janetski-tyyppinen keskushyökkääjä, ulottuva hyvä pelaaja, jota nyt Kiprusov yrittää saada aisoihin ja Virta on maalin edessä siivoamassa. Se toimi hienosti. Ja sitten otetaan Antti Törmästä, Staviana taklaa häntä. Kiprusov. Virta, Cevlitska, hänen kimppuunsa. Sen jälkeen Velček saa perään sen jälleen suomalaispelaista keskisen. Nieminen on tullut jo jäälle, Suomi vaihtaa koko ajan. Ja poikittais syöttö, jolla löytyy Schergen, Niinimaa väliin. Jutila. Juti avaa hyvin Niemiselle keskelle ja tämän hieno avaus. Ja siinä oli jälleen paitsio. Nopealla kahdella syötöllä haettiin Janne Ojasta, mutta tilanne oli paitsio, vaikka siinä yleisö vähän mylvi ja vaatii Ivan Velčekille rangaistusta. Ojanen aloittamassa Kucheraa vastassa, eli nyt pikkaisen peluuttamisjärjestys on muuttunut. Ainakin näyttäisi siltä, että Kucheran kenttä pelaa nyt Niemisen ketjua vastassa. Tsekki ei nyt oikein tiedä, mitä kautta pitäisi lähteä. Nyt löytyy Kuchera vapaana. Jakku leikkaa maalille. Kuchera odottaa toista aaltoa. Sieltä nousee toinen laituri, eli Roman Melujin. Ja nyt vain vähän pojat tiukempaa taklausta siellä, eikä tällaista pehmeältä otetta. Melujin. Jankku aika vaarallisesti pelaa kiekon Kucheralle. Niinimaa. Ja taklaa miehen irti ja sen jälkeen Niemistä. Hakkaa siinä Melujin mennessään. Suomalaispelaajat aivan oikein pelaavat nyt pelin painopisteen toiselle puolelle ja Nummelin vyöryttää tsekin päätyyn kiekon. Koivun ketju on tulossa jäälle. Vielä siellä Marko Palo on, mutta nyt hänkin pääsee vaihtoon, kun tulee pitkä kiekko. 11.46 pelattu. Saku saa vastaansa nyt Pateran, eli tällä tavalla Ludek Pukac yrittää nyt tällä Gladon ketjulla saada Sakua aisoihin. Vikoukkalin avaus, Patera jättää kiekon. Takana nousee Vikoukkala, laukaus ja Völlös torjuu pahasti eteensä ja siinä Brohas kajaa hänen päällensä vielä. Strömberg hyvin otti Hämäläinen miehen irti. Vikoukkala.
Ville Peltonen karvaamassa, Hämäläinen, Koivu. Nyt on Tsekin neljän miehen linja vastassa. Ja siitä tulee paitsio, mikäli suomalaispelaaja kiekkoon koskee. Ja näin siitä myöskin paitsio vihelletään. Siellä tuntuu nyt punapaitaisella tsekkiryhmällä olevan vähän semmoisen jälkipelin makua tätä Koivun ketjua vastaan. Ja tietysti en ihmettele yhtään. Kyllä siellä saattaa paikka paikkoin muutamalla pelaajalla olla vähän pää sekaisin. Helmisen ketju jäälle. Ja tsekkikin vaihtaa. Eli Roman Horakin ketju pelaa nyt tsekki tsekeistä tätä ketjua vastaan. Stavianan huono syöttö, johon Kapanen pääsee nopeasti väliin. Ja lusikkapuolen syöttö, hän yrittää Geffert, sitoo hänet tilanteesta pois. Kapanen on hyvä kulmissa, tosi hyvä liikkumaan. Mutta nyt siitä liikkumisesta ei paljon hyötyä ole. Beloslav ja pystyy nyt tällä kertaa toiselle laiturille. Suomalaispelaajan mailla välissä. Radek Beloslav. Kudejovicin hyökkääjiä. Hän on näitä pelaajia, joita Ludek Pukac on nostanut tähän ryhmään mukaan. Eli tsekkihän on selvästi nuorentanut joukkuettaan. Siitä kertovat monet muutokset joukkueessa. Tässä ryhmässä on 8 pelaajaa, jotka pelasivat viime kevään Italian maailmanmestaruuskilpailuissa. Kurt Lundmarkkin on toipunut jatkoaika taistelusta, ja mikä on toipuessa, Ruotsihan sen voitti. Ja tästä tulee sitten toinen joukkue Ruotsia vastaan finaaliin. Helminen on nyt siellä jostain syystä aloittamassa, vaikka siellä Törmänen ja Lehterä ovat laidoilla. Katsotaan, oliko Helminen ainoastaan aloittamassa, vai onko siellä tapahtunut keskiselle kenties jotakin. Nyt sinne keskinen tulee, eli kyllä siinä oli pelkästään aloituksesta kysymys. Niin vaan hyvä katko keskialueella. Kuchina perään. Bopat. Lehterä ottaa ylhäältä heti kiinni, mutta Cemlitska tulee koko kentän läpi, kunnes sitten Lehterä hänet teilaa laitaan. Niinimaa, Jutila, Törmänen, rauhallisesti Suomi pelasi tämän tilanteen. Keskinen, Törmänen, Lehterä, Törmänen, Lehterä maalin edessä, mutta katkaisemassa oli jälleen tsekkipelaaja. Schersen saa vastaansa Hämäläisen. Sitten vuorostaan Dopita pelaa Schersenille uudelleen. Schersen maalin eteen, Törmänen ei pääse katkaisemaan. Schersenille vetopaikka, vetää päin Erik Hämäläistä, joka nyt toimii sitten maalivahtinakin jo välillä. Keskinen Lehterälle. Hämäläinen, kova laukaus. Ja nyt siinä Lehterä ei päässyt jatkamaan, vaikka aivan avoin paikka tulikin. Sitten Kutsera. Mutta hyvin pystyy Strömberg hänen tasapainoaan horjuttamaan niin, ettei Kutsera pääse yksin läpi. Hämäläinen, palo. Kutsera. Ja nyt on vuorostaan tsekillä aika hyvän näköinen ote, kunnes sitten Lehterä katkaisee. Yli 14 minuuttia ottelun toistakin erää jo pelattu ja Suomen niukka johto 1-0. Maali syntyi ensimmäisen erän lopussa 19.46 ajassa. Raimo Helminen maalin tekijänä. Syöttäjät Keskinen ja Nieminen. Siinä tämä Kutšeran tilanne, jonka Strömberg katkaisi. Virta Kiprusovo puolustuksessa ja Niemisen ketju jäällä. Tsekki on nyt saanut viimeisten minuutien aikana pelistä vähän otetta, niin kuin tässäkin. Ja siellä kiekko pomppii, mutta ei lähelläkään. Staviana vetää ja Kiprusov heittäytyy. Siellä jo kädet nousivat pystyyn, mutta ei lähelläkään. Monta senttiä oli vielä matkaa Suomen maaliin ja Myllys vyöryttää rännin kautta. Brohaska yrittää palauttaa sen nopeasti Staviana. Staviana uudelleen.
Patera jatkaa nopeasti toiselle laiturille Veivodalle. Kiprusov, ja nyt miestä laittaa jo. Patera, Nieminen, Ojanen. Toisessa laidassa täysin vapaana Kiprusov, mutta kiekon ottaa palo. Kiprusov, kova veto, Nieminen tekemässä maskia maalin edessä. Pitkää kiekkoa ei tule. Jutila, tsekki vaihtaa. Saman tien koko viisikon, niin kuin tekee Suomikin. Hyvä pystyavaus Ville Peltoselle, Ville vetää. Ja siinä on Turek mukana, mutta hyvä avaus jälleen Jutilalta ja nopea oivallus myöskin Ville Peltoselta. Sieltä yrittää Velohlav tulla, Horak. Ja Myllyksen paraati, pelastukset jatkuvat. Ja uusi paikka tulee. Peltonen, ja peliin on tullut jälleen aivan uutta sykettä, kun tsekki on muutaman vaarallisen paikan saanut rakennettua. Strömberg keskuella Horakin kanssa taistelemassa, kunnes Keffer tulee ja ottaa kiekon. Yli menee se laukaus. Ja Ville Peltonen Vopatin kanssa taistelussa. Vopat pystyy kuin pystyykin jättämään Rooman Horakille. Tämä takaisin Vopatille. Tsekki vaihtaa. Kuchina. Suomella Koivun kenttiä jäällä. Puolustajia siellä on vaihdettu. Hämäläinen hyvin keskialalla katkaisemassa. Pystyy avaus nyt vuorostaan Ylöselle. Eli Helmisen ketju tulossa jäälle. Ei tässä paljon pelikatkoja ole ollut, kun suomalaispelaajat karvaavat siellä. Kahdella pelaajalla tsekki tulee Hämäläisen kimppuun. Hämäläisen hyvä harhautus ja Helmiselle nopea avaus. Ylönen toisella laidassa täysin vapaana. Kapanen. Ja Ylönen pysäytetään. Dopita. Nyt pitäisi tulla jo pitkä kiekko, niin kuin tuleekin. 16.34. Toista erää pelattu. Tässä tämä tsekin paikka. Siinä on ensin Veivodan laukaus. Ja sitten tulee tilanne. Niin kuin sanottu, kiekkohan ei ollut lähelläkään Suomen maalia. Jaa, no taisi se viivalla käydä. Helminen suomalaisaloittajana, Virta. Ja Virta ottaa löysät pois, mutta laukoo aika pahasti päin Cemlitskaa onneksi. Virta ehti itse paikkaamaan tilanteen. Kapanen. Kapasta vähän Cemlitskaa. Silpoo kyynär päällään, Virta ja Myllys jatkaa hyvää peliensä. Mutta kyllä tsekki on nyt saanut jostain uutta potkua pelinsä. Dopita, Hämäläinen ja Erik Hämäläinen on pelannut mielestäni hyvän ottelun tänään. Jälleen hyvä katko ja nopea käynnistys. Kapanen ja Ylönen ovat molemmat siellä. Ylöselle paikka, Ylösen harhautukset ja Turek torjuu eteensä. Ja nopeasti Ylönen pelaa loppuun saakka ja siellä on pikku nokkapokka jälleen valmiina. Hyvä paikka, jossa Ylönen Kapanen kaksikko tilanteen rakentaa. Tässä näette muuten, jos vain nyt kuva näyttäisi, kuinka paljon Turek on tullut ulos maalistaan. Eli tämä on ehkä se yksi ase, millä Suomi voisi yrittää ratkaisuja tehdä. Tosi siinä nyt Ylönen ei pääse millään tsekkipuolustajan ohi, vaan yrittää ihan oikein laukua hänen jaloistaan. Vajaa 3 minuuttia erää jäljellä. Keskinen suomalaisaloittajana. Staviana on puolustuksessa yhdessä Veltsekin kanssa. Ja ketjuna siellä on Kucheran ketju. Ja hänet nostetaan seinälle. Törmänen. Lehterä peittää Stavianan. Ja Jutila ottaa kiekon. Jutila on häiritsemässä sekä Melucin että myöskin Kuchera. Veltsek. Aika rohkeaa peliä Veltsekiltä, mutta hän saa kuin saakin pysäytettyä suomalaisvyörytyksen. Jutila haki törmästä, siihen pääsee jälleen Melucin väliin. Niinimaa, Keskinen, ja nyt on vuorostaan Suomelta keskialue tukossa. Niinimaa, Lehterä, 2-1 tilanne. Suora laukaus, siinä olisi kenties Antti Törmänen voinut vähän odottaa, mutta hyvä näin kuitenkin. Laukaisuyritykset ovat pääasia. Vajaa 2 minuuttia erää jäljellä. Ja 1-0 vain on taululla. Ja se on aika pieni juttu, kun sieltä tulee Melucin. Mutta pääasia kun johdetaan. Veivoda.
harhauttelee hämäläistä. Jokohan nyt saataisiin mies kuriin. Veivona Kutšeralle. Sieltä pääsee Prohaska laukomaan. Ja Nieminen. Vieläkään purkukiekko ei onnistu. Kutšera. Ja nyt suomalaiset ovat vaikeuksissa ja siitä tulee rangaistus. Möllös torjuu Kutšinan laukauksen, mutta ajassa 38-38, Janne Ojanen 2 minuuttia. Kova tsekkipyöritys päättyy rangaistukseen.